HPK-hyökkäjä Oliver Kiljunen, taskussa uunituore jatkosopimus HPK:n kanssa. Millaisia ajatuksia siitä lapusta? Hyviä ajatuksia on lapusta, että heti kun sain kuulla, että HP on kiinnostunut pitää mut vielä ensi kaudella täällä, niin olin sitä mieltä, että tänne jäädään ja koitetaan saada ensi kaudella vielä pari uutta steppiä. Niin, urheilujohtajakin sanoi, että steppejä tarvitaan vielä. Millaisia asioita sä haluat kehittää? No, sellaista yleispelaamista ja ehkä päästä vähän alivoimaan erikoistilanteisiin mukaan pikkuhiljaa. Ja sitten kyllä mä sanoin, että mulla on ihan hyvä tällainen maalitekovaisu, että pitäisi vielä niitä maaleikin saada aikaiseksi. Näillä asioilla. No, viime viikolla HPK otti voiton ja tappion viime viikon peleistä. Peliesitykset ei kyllä saaneet suitsutusta tuolta valmennukselta, mutta miten te olette käyneet läpi viime viikkoa? No, me itse asiassa tänään just puhuttiin, että jätetään se viime viikko nyt siihen, että ei muistella sitä sen enempää, mutta joo, ei ihan päästy siihen ytimeen viime viikolla, mutta saatiin kumminkin siitä 3 pistettä, että se oli meille ihan hyvä, mutta tällä viikolla paremmalla asentamista. Mitkä on sitten niitä asioita, mitä pitää parantaa? Ihan puolustuspeli, 2 kamppailut, että voitetaan ne omat kamppailut ja sitten puolustetaan vähän tiiviimmin ja paremmin ja sitten vähän pitempiä hyökkäyksiä, niin ehkä noilla. No, tänään vastassa JYP Jyväskylässä. Millaisia asioita JYPistä olette ottanut huomioon tai vaikuttaako ne teihin jotenkin? No, ei hirveästi. Vähän aamulla juteltiin, että ei ole JYP pelannut pitkään aikaa. Tulee varmaan aika nälkäisesti tuohon alkuun ainakin, että varmaan on tämä kova paine, että meidän pitää niinku omissa helpot syötöt ja sitä kautta niinku nopeasti pois. Et antaa kova paine varmasti alussa. Oma peli, niin se varmasti riittää tänään. No, kentät vaihdelleet kerholla jonkun verran poissaolojenkin takia. Tänään sä pelaat Toivolan ja Jana Tuisen kanssa. Ootteko jo sopinut jotain roolitusta vai vedättekö ihan lonkalta? Ei olla vielä sovittu mitään. Katsotaan, se tykki keksii meidän jotain tossa vielä, mutta voi olla, että vedetään myös lonkalta. Että katsotaan. Kiitos, ja tsemppiä peli. Kiitos.